Mitä me tänään siis ostettiin oli 1 kebab, 2 kebab, 3, 4, 5, ei 5 vaan 6. Mentiin tuohon paikalliselle grillille ja sieltä pyydettiin, että 6 heidän kebabbiaan, otettiin kaikki erilaista. Meillä on tässä riisi, ranskalaiset salaatti, kebab makkaraperunat, kebab lohkoperunat, kebab muusi. Eli aika paljon mulle tulee tähän syötävää. Olen valmis, kello on kohta 11 illalla. Aika lähtee nyt. Tervetuloa VoiceOverin pariin. Tää on viimeinen video, minkä mä teen tuolta Rovaniemeltä, eli sanokaa hyvästit tolle kamalan näköiselle sohvalle sekä liian matalalle pöydälle, minkä ääressä syödä. Nyt mä teen kesän Heinolassa videoita ja varmaan Etelä-Suomessa yritän saada yhteistyövideoita tehtyä eri YouTubettajien kanssa. Esimerkiksi Hannu Kanervan kanssa todellakin haluan nyt kesän aikana tehdä videota. Sen jälkeen sitten siirryn tonne Joensuuhun jatkamaan opintoja ja siellä toivottavasti mulla tulee olemaan ihka aito ruokapöytä, minkä ääressä syödä ja muutenkin vähän paremmat paikat kotona kuvata, sillä tossa nyt ei ollut mikään paras mahdollinen paikka, mutta tämän pöydän äärestä nämä hommat aloitettiin. GoProlla ilman mitään valaistusta. Nyt on vähän pahentunut ja toivottavasti sitten Joensuussa pystyn parantamaan kotona kuvaamisen mahdollisuuksia. Tämä asunto on vähän lämmin. Okei. Nyt tässä on ranskalaisia. Miten ranskalaisia syödään nopeasti on se, että ne otetaan käteen. Murskataan kädessä. Ja olisin voinut vaan aukaista se etukäteen. Tosiaan, nyt kun on ollut tällaiset huomattavan lämpimät kelit, niin toi asunto on pikkasen lämmennyt ja siihen päälle kun sitten täräyttää noin valot ja rupeaa syömään tollaista kuumaa grilliruokaa, niin mä rupean hikoilemaan kuin lihava sika. Ja se on niinku... Onneksi te ette pysty näkemään sitä hikoilua ihan niin selkeästi. Se on niinku äärimmäisen ällöttävän näköistä. Jesse, miksi et sä syö keittiön pöydän ääressä? Ei oo keittiön pöytää. Oho, tässä on käytetty runsaasti kastiketta. So far ranskalaiset oli parempi, mutta on ihan... Edellisellä videolla petyin, niin nyt pitää sanoa, että on hyvää kebablihaa. Mä olen hirveän skeptinen usein grilliruokaa kohtaan, mutta yllättävän hyvä. Kun mä hain noit kebabbeja, mulla ei ollut mitään hajua paljon ne painaa, minkä koko siinä on, ja mä en todellakaan odottanut, että ne olisi ollut noin täyteen pakattuja. Varsinkin kun se on tollaista tiivistä massaa, mikä on yritetty ahtaa tollaseen boksiin, niin mä veikkaan, että siitä tuli noin 800-1 kilo painoa per boksi, eli se kertaa 6, niin siitä tulee aika reilusti painoa ja huomattavasti enemmän kuin mitä mä odotin. En muistanut, miten täyttäviä kebabit on. Tässä Heinolassa ollessa mä oon jo sopinut pari muuta haastetta ja sit multa on kysytty, että no minkä kokoinen sen pitäisi olla. Mutta sitä on niin pirun vaikea arvioida, että mikä olisi sellainen sopivan tiukka määrä, kun näitä haasteita tekee,
koska se kuinka paljon jotain tiettyä ruokaa pystyy syömään riippuu todella paljon siitä koostumuksesta, joten se on joka kerta vähän arpapeliä, kun mä sanoin jonkun määrän, että paljon mä pystyn jotain X-asiaa syömään, mikäli mä en ole syönyt sitä aikaisemmin. Nyt pitää tehdä juttu. Eli syöminen on edelleen kesken, ällöttävää, mutta jonkun takia melkein täysi akku kamerasta näyttää tippuneen alas. Onneksi mulla on tuolla vara-akku, jonka minä käyn hakemassa. En tiedä miksi se piippaa, mutta piippaa joka tapauksessa. Ja näin olemme taas livenä. En tiedä mitä tolle akulle on tapahtumassa, mutta siinä kului vähän turhaa aikaa. Sinne Joensuun kämppään mä kyllä sitten haluan sellaisen ruokapöydän tai kuvauspaikan, minkä ääressä mä voin syödä seisten, sillä se vastaa sitten paremmin oikeaa kilpailutilannetta. Ja moni teistä varmasti tietääkin, että mä teen näitä videoita sen takia, että mä saan näistä samalla hyvää harjoitusta ihan oikeat kilpailutilannetta varten. En mä tiedä, johtuuko se osittain tästä kelloajasta vai mistä, mutta huhhuh. Sen lisäksi tässä seisten syödessä vatsalaukulla on enemmän tilaa laajentua, niin siinä pystyy myös vähän paremmin liikuskelemaan, mikä omasta mielestä ja monen muun kilpasyöjän mielestä auttaa ruokaa kulkeutumaan ruokatorvessa alas sekä sitten löytämään paikkansa siellä vatsalaukussa. Tää nyt on siis tietenkin vain ihan kokemusperäistä tietoa, eikä ole mitään tutkittua tietoa, että liikkuuko se ruoka oikeasti nopeammin ruokatorvessa kuin hyppii ja pomppii. Mies se eikä seisten olisi helpommin syödä. No olis. Siinä olisi voiceover tällä erää. Nauttikaa mun kärsimyksestä. Tällaista ei ollut pitkää aikaa. Sekä laittakaa kommenttiosioon hyvästä ja rumalle vihreälle sohvalle. Sitä ette todennäköisesti enää ikinä tuu näkemään. Se on moro. Rupee tulee flashbackkejä. Niitä ajoilta, kun haasteet ei ollut tosiaankaan varmoja. Kyllä ne oli hienoja aikoja. Kyllä ne oli hienoja aikoja. Muistan, kun tätä hommaa aloiteltiin. Tätä se oli. Käytiin hakea paljon ruokaa ilman mitään tietoa, että onnistuuko sen syömisessä. Silloin kun haasteilla ei ollut aikarajoja, syötiin silleen, että menee pää ihan sekaisin. Sielläkin oli kebappia. Miten mä oon näin täynnä? Mutta tää ei oo lähelläkään. Mä en pysty nieleen tota ruokaa. Mulla on edelleen kapasiteettia jäljellä.
mulla on niinku kapasiteetti ihan huipussa. Niinku siinä ei ole mitään vikaa. Tässä on joku reilu 700 millilitraa vettä. Mulle äärimmäisen huono olo tulee, kun mä yritän edes jauhaa mut mulla ei ole kapasiteetissa mikään. Sotkin ei vaan kiinnosta enää. Nyt mun on kyllä pakko lopettaa. Mä en pysty. Ei.